Joo. No niin, siellä takana näkyy Talvivaaran kaivoksen kipsisakka alla. Se penkka on korotettu tänä kesänä 6 metriä ja tätä jäteveden tilavuutta laajennettu. Kyse on myrkystä, joiden pitäisi pysyä tuon penkan takana. Ja ne ei pysy jostakin siistä. Voidaan käydä katsomassa. Eli nyt ollaan Talvivaaran kipsisakka-altaan pienemmän vuotokohdan äärellä. Suurimpiin vuotohan menee tuonne Vuoksenvesistön suuntaan. Ja nämä vedet, mitä takana näkyy, niin ne valuu tienalitettä ratapenkkaa pitkin valtoimenaan sitten kohti Oulujärven vesistöreittiä. Se, mikä tässä kaikkein eniten huolettaa, tuo hyvin myrkyllistä ainetta, mitä nyt pääsee luontoon. Eli siellä on paitsi uraania, niin myös erilaisia raskasmetalleja ja fosfaattia. Itse asiassa moninkertainen määrä siihen tasoon verraten, millä jätevesi luokitellaan ongelmajätteeksi. Eli se ei todellakaan kuulu luontoon, vaan saastuttaa nyt sitä paitsi vesistöä, niin myös maaperää, mihin tuo vesi juoksee. Kerrottas arvio, mistä tämä johtuu, että näitä päästöjä tulee ja nyt tulee tää? No, mä uskon, kun tämä on nyt kolmas vuoto Talvivaaran kipsakka-altaassa, josta se ensimmäinen 2008 oli kaikkein pahin, jos satoja tuhansia kuutioita vettä pääsi valtoimenaan niin luontoon, niin kyllä se kertoo siitä, että tuo allas on tehty liian huonosti. Sen pitäisi olla paremmin perustettu. Koska kysymys on sellaista myrkystä, joiden pitäisi pysyä noiden penkkojen takana, ei vain kymmeniä vuosia, vaan itse asiassa satoja vuosia.